Tere, Mika. Sä olet tuonut Tallinnaa Truck Showlle väga iloisa auto. Kiitos. Hienoa olla täällä. Tässä olet ensimmäistä kertaa Tallinnassa Truck Showlle. Toinen kerta. Viime vuonna oltiin meidän Highway Hirolla ja nyt ollaan meidän uudella projektilla. Mika, kust sä sait inspiraatiooni, että niin iloisa auto? Me ollaan näitä rekkoja rakennettu 20 vuotta ja viime vuonna oltiin sillä meidän vihreällä Highway Hirolla täällä ja nyt sitten tää oli vuoden projekti kanssa ja nyt tultiin meidän uusimmalla tänne Tallinnaan. Kiva tulla, Tallinna on kaunis paikka ja tää on kiva näyttely. Ja idea tähän lähti, meillä on tässä tiimi, tää on vähän niinku jääkiekkojoukkue, että meillä on tässä hyvä porukka ja taiteilija Perttu Papunen, kuka tähän on maalannut nämä kuvat, niin hän keksi, että jos tehtäisiin tämmönen lowrider teemalla, niin siihen sopii tämmöistä bling-blingiä ja kimalletta ja rosteria ja paljon valoja. Ja se kuulosti hyvältä idealta ja sitä lähdettiin tiimin kanssa työstämään. Ja rosterimies teki rosterit ja verhoilut ja verhoilut. Ja Papunen teki tämän designin ja teki toteutuksen. Ja siinä on tälle apumiehen puolelle oma alakuta nainen, on Jessica Alpa. Hänellä on meksikolaista taustaa, niin syntyperä, niin hän sopi tähän autoon hyvin. Ja kuljettajan puolella on Danny Trejo, hän on myös meksikolainen näyttelijä, niin sopivat hyvin tähän meidän aiheeseen. Ja se kuulosti hyvältä ajatukselta ja vuoden päivät rakennettiin ja lopputulos miellyttää itseäkin, että tuli ihan hieno auto. Suur tänu sulle, Mika, ja etu sulle. Joo, kiitos. Tervetuloa Tallinnan Truck Showhun.